Taas on uusi päivä ja uudet kujet. Siinähän kuitenkin tuli ihan hyvää saldoa sitten uudemmasta monttua sitten. Missä Majamoto oli ja Mikko, niin minä ja Jomsa sitten painetaan vielä tuo imuruoppaamen kanssa siinä tänään ja koitetaan saada se niinku jotenkin pelaille silleen näppärästi, että se on semmonen sujuva työmaa sekin sitten. Tässä jatketaan puuhastelua tuossa tosiaan, kun tämä harraava on vähän liian leviät hampaat tuossa, niin jää aika semmosia ikävän kokoisia kiviä tuohon sitten, että ne tukkii sitten aika herkästi. Että sais silmäkokoa niin sanotusti pienemmäksi, niin helpottaa sitten tuolla puuhastelua, mutta pitääpä tankata tosiaan tuo pumppu, se oli aika tyhjä, niin hakia tulta vähän bensiin. Monesko päivä tää Jooma on tullut? Toinen päivä. Lämmintä on. Mukava alkaa taas kaivamaan. Miten se oli, että mies on jo pohjalla, mutta silti pyrkii pääsemään pohjalle. Sillä välin kun jätkät tuossa pisti rännitykset käyntiin, niin minä ja Janne tuolla taustalla oltiin jo imuruoppaamassa, mutta siinä vähän oli niin hässäkkää, että unohtui vähän niin kuvailla sitä hommaa, mutta ei sielläkään nyt ihan kaikki mennyt nappiin sitten kuitenkaan. Tuossa mitähän me on tunteroinen varmaan reilu. Harjoiteltiin lisää tuota, niin katsotaan mitä tuolla näkyy. Me yhden karnaatin sieltä kyllä jo poimin siellä. Tuli varmaan ihan hiottava. Mutta onko siellä muuta, niin tuonne ei nyt näe tuonne. Olisiko tämä tänne? Jännästi tänne. Oi. Näkyykö siellä mitään? Tää on noussut vähän ylös matto tästä jostain syystä. Eikö niin kuin tuossa, tässä on semmonen yksi näistä lapuista on vähän lyhyempi, siinä pitäisi vaihtaa se pitkä ero tuo perällä. Se on mennyt väärään paikkaan, siksi on noussut. Mutta pyyhätä vähän sormudat. En tiedä onko tuo vieläkin sitä turvamaata vaan sitten. En tiedä kuinka hyvin tänne näkee, kun tänne ei paljon jää meinaa mitään muuta kuin rautaa ja kultaa, niin tuossa on vettä vaan niin paljon. Eikö tuolta hiekkaa? No, ei ollut nyt ainakaan mitään vieläkin rammasia tässä. Ei ainakaan vielä. Mä olisin ottanut jotakin vähän näkyvää. Toisaalta se voi olla vieläkin sitä turvakaatamaa. On se vähän erilainen prosessi mennä tuon letkun kanssa. Tuossa se painaa ihan piruusti. Ja siinä ei kauheasti kääntösäteettä oo sitten, että sitä joutuu tuossa paikallaan vähän niinku jynssäämään sitten. Mutta katsotaan nyt tässä pari päivää kun puuhastellaan tuolla, niin eikö sitä nyt... Ei, jos opitaan käyttämään. No ei, opetellaan käyttämään. Pohjakallio näkyy. Siinähän oli hieno. Se varmaan näy kameralle tietenkään, mutta siinä on iso karnaatti. Sitten laittaa tuon tulokkaat aina vaskaamaan, kun tuntuu, että niillä aina on niin monta sitten noita. Janne otti 2 koivaskasta, eikö siis yhden, no joo, 2, mutta se vaskasi yhden iso ämpärillisen, tai no ei se mikään iso, mutta ämpärillisen kuitenkin. Ja siinä oli aika heikko tulos sillä pohjalla, että se on tosiaan nyt näyttää siltä, että siinä on niinku pintamassa on enemmän kultaa kuin pohjalla. Mikä on kyllä, ei ole tullut vastaan mulla ikinä. Ainakaan en muista, että olisi tämmöistä tilannetta ollut. Ja tossa nyt mietitään, että kun kyllä sitä antoa on, mutta ei se kauhean paljon oo. Että kaivetaanko me vaan tämän päivän tuossa vielä ja sitten pesastaan ränni pois ja
siirrytään neljään Pekkaan tälle työmaalle kaivelemaan. Tässähän on meillä on kaikki näitä imuroppain työmaata 4 Pekkaan pyöritetty. Ja tosiaan tätähän ei muista äskenkään taas kuvata. Meillä oli käät täynnä siinä. Niin koitetaan nyt sitten se, että tässähän jekkuna on tosiaan se, että 2 vuotta sitten kaivettiin tosi syvälle tässä, mutta ensin hajosi imuroppain, tai siis oikeastaan imuroppain ei hajonnut, mutta pumppu hajosi ja loppu kaivuu siihen. Sitten uppopumpulla nakerrettiin vielä tosta. Sieltä sitten alkoi lopussa ihan hyvää merkkiä tullakin, mutta sitten loppui jo aika. Ja nyt ollaan tässä tilanteessa, että varmaan huomenna sitten heitellään kaikki tuo kaatunut valumamaa tästä helvettiin ja tähän leitetään kylmästi, kun tämä on niinku valmista varmaan tämä. Tai tuossa keskellä jää tommonen koskematon läntti, mutta ei kaikkia voi saa. Niin. Toni ja Mikko menee vielä kaivele tuohon avattuun monttuun ja Samuli kanssa jatketaan tuosta vielä imuruoppaushommaa. Ja jätkäs vetää tuolla kauempana, niin kuin näkyy tuolla noin, tuolta Kvartsimäkeä. Ja tosiaan meillähän on vähän tämä imuropaushomma, tämähän nyt ei vielä ole kauhean tehokas, kun me harjoitellaan, että miten me tehdään tämä. Ja sitten tässä on ollut tämmönen odottamaton juonenkäynti, että kun keväällä vesi on tullut tuolta ja kaatanut tuo mätöön maan tuohon, niin se on jotenkin tosi hankala imuropa. Tässä on niin semmoista, se purkautuu sille vähän yllättäen aina. Ja joutaa siinä vähän kikkailemaan, että miten saadaan se tehtyä, mutta ei mitään, tällä mennään mitä on nyt aloitettu ja ainakin tämä päivä tosiaan ilolla katsellaan jo vähän varmaan kultaallista enemmän. Mikä teillä on suunnitelma? Me laitetaan isompi tähän. Joo. Ja sit siirrytään se sinne tähän rännittää niinku tuo missä nyt toi kasa on. Niin se on siellä päässä. Niin, joo. Koska tosta on paljon mukavampi tähän. Joo, ihan järkevää. Se on tuo Majanenkin tarpeeksi hajollut jo täällä, että silläkin alkaa taittumaan nämä jutut ihan tosta vaan. Ja liikaa hiekkaa. no, pysyy jännitys yllä. Joo. Tuli tuommoinen pakollinen pikku breikki tähän, kun loppu polttoaine. Ei tankattu sitä tuossa tauon jälkeen, niin pistetään löpöä kabiiniin ja aletaan sitten taas jatkaa. Ja se siellä aika tiiviisti on. On se aika tiiviisti. Menikö se nyt eteenpäin? Meni joo, mutta tässä. Joo, pieniä haasteita välillä, että ei ole niin ruusulla tanssimista aina tämä tietenkään. Näkyykö se kamera? Tuolla on tommonen kivi, ei se ole iso, mutta se on jotenkin sen muotoinen, että se haluaa jää siihen. Jaha, jostakin lähti joku kivi. Mä en tajua miksi sinne mennyt. Kai se on iso. Niinku, ja se on yläpuolella. Se on vaan sen mallinen, että Se on jotenkin semmonen hydrödyääminen. Ei vittu millään. no, painitaanpa nyt vielä tuonne kivien kanssa, kun se sama tee tiputtaa tuo imupaineen tuosta, kun tuonne tulee tukouksia. Tuollakin on vielä yksi. Niin no se voi tätä näin lähde sen takia, kun siellä on se. Se on olla niin syvällä mitä me oltiin. Tuolta mistä tuo Samuli nyt. Onpa kyllä kovan kuuluu. Vielä. Ei tarvii nyt. Kallio! Tuossa! No niin,
Hieno. Kallio. Äkkiä video vielä kun se näkyy. Vittu sitä 2 vuotta etitty ja nyt se löytyy. Että Vaari Mikolle ja Villelle ja Sepille terveisiä. Me löydettiin se viimein. Siinä se on. Tossa näkyy kallio. Nää on kalliolaatteja mitä tästä tulee. Tuon uponnut tuonne sisälle. Siinä se on. Ei me kaukana ollut kyllä. Mä ihan siinä. Joo, tännehän tämä alkaa uppoamaan nyt. Yrittää sitä lastua tulla. Nyt tulee lasku. Joo, no se oli mahtava päätös oikeastaan vielä tälle päivälle, että se kellon lyömällä tuli vielä. Kaikki tämä on kaivettu vaan sitä verran, että löytyisi kallio. Tuolla me päästiin, tuolla no se katosi tässä jossakin, se vissiin meni. Tässä on joku kuoppa tässä. Ja nyt se tuli uudelleen näköisen. Siellä saa vastata tuo. Siellä kuopassa kois sitä. Koska se voi olla hyvin mielenkiintoista. Ottavat kunniaa nyt. Olipa hyvä ajoitus kyllä, tässä tuli ihan tosi viime sekunnin. Ne on nuo isot, nuo saatana kneissit, ne makkaa kallion päälle. Joo. Se on, mä tosta muuten väittäisin, että tuo on se kultakerroskin, mikä näkyy, missä on nuo tummat isot kivet. No joo. Ja sen päällä on tyhjää maata sitten. Nämä mitkä menee tälleen. Niin, tälleen niin kuin se on ladottu. Ne on siinä kallion päällä makkaa. Tästä ei tiedä, mä en oikein. Tää on niin uutta teknologiaa tämäkin. Pitääkö se tähänkin tehdä joku välivaskaus? Tää. Niin. En mä oikein tiedä, kun Jos ei sillä ole yhtään mitään, niin meidän pitää kyllä sitten vähän. en tiedä joo. Niin. Tuossa nyt molemmat työmaat on vaienneet tältä päivää ja no Mikolle tuli tehtäväksi nyt sitä kallion pinnasta vaskailla tuota aineesta ja katsotaan mitä siitä tulee ja tosiaan päätellään sitten ilta tuohon rännin putsaamiseen tuolla ja huomenna sitten varmaan tarkistellaan tämä ränni vielä ennen kuin aletaan puuhastelemaan tuota kallion pintaa paremmin, niin varmistutaan siitä, että siellä ainekset pysyy kyytissä, että ne ei huuhoutu tuosta yli. Että tää on vähän tämmönen testimaailman juttuja niin sanotusti. Siinä onkin hieno esimerkki siitä, mitä on näkkineet. Väitän, että on moni ihminen, ettei nähnyt näin montaa varmaan kerran. No on vähän. Mutta rauta, niinku katot tota, niin tota me tarkoitan, pelipaikka käsillä, kun tuommoinen hiekka tulee vaikka yksi vaskoleillinen vaan. Joo, 8 henketöntä, tai no oikeastaan 7 henketöntä ja yksi tommonen niinku pikkasen isompi. Siinä taitaa olla isoja, siellä on hengettömiä ja siinä on sitten siitä väliltä. No niin, tämä tuli sieltä pohjamutista nyt saldoa, niin ei muuta kuin pistä putkeen talteen. No. Joo, tässä vielä semmonen juonen käänne tuli, että tosiaan kun pojat tässä oli kaivannut, niin niillä oli bensiini loppunut kesken ja siellä tuo kasaa kesken tuon. Mehän ei sitä tuossa äsken tajuttu, niin tai siis kun suunniteltiin, että aletaan pesemään tätä, mutta kello on nyt niin sen verran, että me jätetään se vissiin huomiselle. Ja myöskään rihloihin me vähän yritin sorkkia tuonne, ei tuonne enää mitään. Se jää sitten huomiselle, niin tuuhutaan se huomenna tämä juttu. Niin hypätään suoraan sinne tästä nyt. No hyvät huomenet kultajätkät ja kokeillaan vähän tuosta perämaata ennen kuin jatketaan 4 tyttöön tässä. Testataan tuo, että miten se, onko pitänyt tämä ränni ja sitten korjaillaan vähän noita rihlamattoa tuossa. Se vähän tuolla irvistelee, niin pitää ilmeisesti käännellä niitä vähän tuossa. Sittenpä me otetaan tuota monttua vähän leviämmäksi tuossa vähän lapioita ja työkalujen kanssa. Kun tuo letku itsessään on vähän tommonen hankala liikutella, että siinä se käyttösäde on vähän pienenlainen, niin pitää tuosta ottaa vähän noita reunoja vielä alas ja
kiviä pois eestä. Että kyllä siinä nyt huomaa, että ihan hyvin tuo imu siinä toimii, ettei siellä nyt tuommoista hienoa soraa kyllä paljon jää, että siihen nuo kaikki isommat moskat sitten tuppaa jäämään, että niitä pitää siistiä nyt. Tää se itse direktööri tuumaa. Se on varmaan kriittisin nyt tarkistaa tuo rännin toiminta, että katsotaan, niin kuin taisikin puhua. Ja että katsotaan tuosta perämaasta vähän sen ja sitten korjataan. Tuolla yksi mattolappu on väärässä paikka. Niin vaihdetaan se tuonne perälle, niin se ei näe kupra. Mutta siinä paikalla sillä aloitetaan ja tuolla tehdään vielä vähän viimeistelyä tuolla toisella kulmalla. Muuten on varmaan taas kuuma ja hientäyteinen päivä tulossa. Toivotaan sitten jotakin löytyisi, eikä sitä löydy. Joo, toivotaan, että ne löytyy tuosta matosta eikä tuosta perämaasta. No niin, nyt on numero 1 testi otettu. Näyttää siltä, että ei oo mitään. Ainakaan kullanmerkkejä ei taida näkyä. Eikä tässä niin kauheasti tuommoista niinku sitä rautahiekkaa. So far so good. Eli vaikuttaa siltä, että vielä ainakin peettää, mutta pitäisikö sitä ottaa toinen satsi? On aika vähän meillä kokemusta vieläkin tästä vehkeestä, niin ihan tietoa. Tällä on niinku käyttötunteja nyt ehkä 6. No niin vähän. Ei voi olla varma mistä, niin pitää olla vähän varpailla koko ajan. Tuo matto oli tuolta tarkoitus tuo eka päästellä pois ja siirtää mahdollisimman taakse. Nyt mietin, että olikohan siinä toisella puolella tätä kuvia, se voisi laittaa tänne taakse. Niin tossa on nyt ikävästi tuo kupri noussut. Niin tää vähän fiilistellä kohta, kun saa tämä testivasku tehtyä. Testivasku oli 2, vaikuttaisi kans tyhjältä. Joo. Se on ihan hyvä merkki kuitenkin. Että... Joo, niin tämä oli se toivottu tilanne. Nämä on niitä harvoja tilaisuuksia, kun saakin tuo vaskooli olla mielellään tyhjä. Että rännin perään kun kokeillaan, siellä ei kauheasti saisi näkyä kultaa. Jos joku hippu menee hukkaan, niin se menee hukkaan. Miten se meni? No joskus me jomppas, mä en muista keksikö jomppaina se yksin vai keksittiinkö me yhdessä, mutta se mitä on löydetty, niin ei voi hukata. Ei läppä nyt, se on vanha sanonta. Jaa, no niin sitten. Joo. Tää saatana teemaa. Ei kerro tätä jommusalle. Itse vaskasit. Häh? Itse vaskasit. Ite vaskas. Ensimmäinen ihan oikea kunnon löytö. Katoppa tuota. Se on aivan niinku... Vai onko? On se aika tikis. No joo. Ja näin pyöreäkin vielä. Tässä niinku massa valuu. Joo, sä oot kyllä tehnyt hyvää työtä. Sä oot hyvin johtanut tämän porukan tässä, niin tämmösiä tuloksia saatu aikaan. Oliko se ei? On se. Se on tää edestä johtaminen, se on niinku kulminaatio. Niin. Apex Edestäpäin johdetaan ja takapäin rankastaan. Joo. raipalla. Siis kerro vielä, että mitä sä siis tosta, että sä et niin kun, tää ero nyt tässä näin, että... No sinun pitäisi melkein laittaa vaskaan tuommoinen yksi loppu. Siellä voisi itse asiassa vaskatakin tuota. Rännin rihlasta olisi, ymmärrät miksi. Se on niin painavaa tämä hiekka. Se ei ole niin kuin tuommoista tavaa hiekkaa. Joo. Niin se ei käyttäydy silleen niin kuin nätisti enää tuossa muovivaskoissa. Alkaa niin kuin tökkimään ja vastustaa. Ja sitten kun se käytät tarpeeksi voimaa, että sä saat sen huuhottua, niin se kultakin alkaa lähteä ja sillä voimalla. Joo. Näin minä se ehkä selittää. Me ei olla sötöpiikko. No, täällä vaikka kuinka paljon. Ei kato tommonen noinkin iso vielä. Joo, ne niinku meni karkeammaksi yhtäkkiä. Banaani. Ei tuo välttämättä olekaan vielä toivoton monttu kyllä. No se liian varhain purettiin perkele. Ei muuta kuin takaisin saatana montun pohjaan. Se voi olla, että niiden isojen kivien lomassa alkoi ne rikastua sitten. Karkenemaan tuo kulta yhtäkkiä. Tähän mennessähän se on tullut ihan puuteria. Nyt on nunkin hyvä.
No joo, tuosta tuo matto on nyt putsailtu pois ja ei sitä vissiin vielä kuitenkaan laiteta tää työmaata purkkiin tässä kohtaa, että se näyttäisi tuo saalistus on kuitenkin vähän muuttuva karkeammaksi meillä, niin voi olla, että me kuitenkin jatketaan vielä tässä. Näin ne suunnitelmat muuttuu lennosta, että osaa olla joskus vähän arvaamattomiakin juttuja, mutta ei se, että on positiivista ja paljonko te nyt sitten lappasitte siihen? No mitäs ne me ois mennyt? Tuli kuutio meni. No sanotaan, että se kuutio, niin kuitenkin hyvä saldo. Nyt pysykää kaikki paikalla. Näkyy sun heijastus tuolta. No joo, Naama näkyy hienosti. pistetään sinne peukaloon vaikka näytiksi. Riippuu peukalosta. Joo. Tämä oli nyt, mitä tämä on? Tämä on niinku koko tämä Kvartsimäen tuotto tähän mennessä. Tuossa silmällä arvioisi, olisiko siinä ehkä 1,5–2 grammaa. Karkeasti veikkaisin. Mitä tuosta nyt on kaivettu? 3,5–4 kuutiota. Niin. Eli se olisi noin 0,5 grammaa kuutio, jos siinä vaikka 1,5 olisi sitten. Ok, ei tyhjää monttua kaivettu. Ei oo tyhjä monttu ollut. Kultalöydöstä innostuneena he iski mäkkiä takaisin kaivamaan. Mutta sitten iskikin katastrofi. No näihin ääniin joutuu nyt sammuttaa tuo pumpun ja tässä nyt ilmeni vähän pieniä probleemia tuossa toisella kaivuupaikalla, niin pitää mennä nyt isäntien katsomaan, että mikä se homman nimi on. Onko sillä bensaletku tuota? Se Mä on, nyt vei sitä, ei mun mielestä siitä niinku huonosti näkee, mutta se on tuolla. Mennään se letku täällä jossakin. Se näytti olevan tipputu. Ai kato, siinä oli sen mä huomannut. Kyllä sehän tulee ihan pohjalla. Kun ei se nyt vallas kattussa, kun se on, voi olla, että tuossa on tuo neula tuolla tukossa. joo. Mutta mitä siis sanoit, että se ei pyöri? No kokeilepa nyt. Tuo pois, ettei vähkään. Oho, onko tämä leiponut kiinni tämä kone? Ei mihinkään. Niin. Pitääköhän se kuule, kun tuo kaase kuitenkin vaatii atomisointia, niin pitääkö tämä purkaa koko paskaäyliä sinne operointipöydälle? Majaniemi! Ehkäpä ripetet lapio tällä hetkellä. Tässä nyt on ongelmana, että tuossa nyt tuo vetolaatekaan ei pyöräytä, niin epäilys on, että olisiko moottorivika. Mutta sehän ei selviä kuin tässä purkamalla ja katsomalla, että mikä siinä on häikkänä, mutta hieman tämmönen pieni harmillinen takaisku tietysti. Potilas on tuotu obduktioon. Joo, tää on tämmöistä kultamisen romantiikkaa. Siinä yksi pumppu tosiaan laukesi. Nyt mennään vähän tutkimaan, että mikä siinä on. Mikä siihen mahtoi tulla, niin me nopsaa vielä kurkkaan tän ränniin. Mitä se pumppu, kyseinen pumppu ruokki. Mitä tää on? Näin kaivetun näköinen. Ei kun mitä. Ei kesken ajaa yhtään maata tästä läpi. Ja no, tämä oli nopea homma. Mut joo, mennään tonne kämpälle tutkimaan pumppua seuraavaksi. Varmaan ruokatunti pidetään sitten siinä samalla. Tulppa näyttää hyvin märältä. Mäntä on täynnä bensaa. Niin, tämä näyttää Joo. johtuu siitä, että siinä jostakin syystä niinku tulvii, kun se tuo niinku kaasari.
Ilmeisesti. Se on onneksi pieni vika siinä mielessä. Se pitäisi saada tyhjäksi se pönttö kyllä kanssa. Sitten sitä vallustaa bensaa aika paikka. Mutta mihin se sen tyhjää? Mutta eikö se nyt kun vetää sen, niin tuu sieltä Katsotaan. päälle? Joo, nyt kyllä viettäisi. Joo. No ei kone on mennyt, että se on kaaserissa jotakin hämmingeistä. Onneksi kuitenkin näin. Pitää varmaan ottaa tuo. Kyllähän me saadaan tankki tyhjäksi. Katsotaan, tässä menee sitä perissuun, mutta se on jo härä luu. Kato nyt. Lähtikö se? Ei. Eikö? Se on semmoista ihmisten hommia juosta pensakka jossain. Niin, Samulla oli tommonen vanha bensavaraus. Niin kuin me puhuin. Paikalliset. Niin joo. Kummastele, että kuka vittu ne pensat on pöllinen. Samulla on aina bensa. Niin, mullakin nytkin sana ylimääräinen. Alkaa totuus valkea. Kallista. Kohta. Vieläkö nyt on mulleko sit? Noniin. On se vaan. Ei kun ammattilaiset tietää noin. Hyvänä johtajana minun täytyy nostattaa tunnelman lihaisien ja henkisten keinojen avulla. Se varmaan tulee näin. Onko palattu tiellä? Joo. Ei kokki. Rauta saa olla poikki. Pitääkö se sitten löysätä tällä näin? Siitä inspiraatiolihaa. Mä asennut. Ai sulla on bensassa käyttiin. Syötetäänkö suoraan suuhun? Kyllä, kiitos. Vielä yksi. Vielä toinen. Oliko se niin paljon? Käypi kone. Mutta kauanko? Täällä Janne imuroitsee. No miltä se tuntuu tuo imurointi? Nyt on toinen päivä tässä. Onko se? Eihän tämä mitään kevyyttä hommaa ole tämä kanssa heilua, että on tää nyt erilainen, että jää semmonen tietynlaiset liikkeet, mitä Lapionissa joutuu tekemään, mutta ei tässäkään nyt semmonen työergonomia mikään paras on, mutta tämä on hyvin mielenkiintoista. Joo. Siinä on ihan erilainen. Se on semmonen hyvin intiimi fiilis maan kanssa. Ja paljon vie bensaa!
aika hyvin päästiin tuossa nyt vedettyä tuohon pohjalle. Siinä alkoi tulla jo pitkälle matkaa tuota kiinteitä pintaa, että kallio on siinä meitä vastassa, niin seuraavaksi lähdetäänkin varmaan purkaa niinku tuota reunustaa. Tässä letkua vielä yltää sille, että pystyy niinku ainakin tuon alueen tuosta imuroimaan. Ja vähän nyt tässä mennään tietenkin tämän letkuehdolla nyt, kun emme aleta tuota tietenkään nyt ihan herkästi liikuttele tuosta. Pitää aina välillä sitten putsata se, jos meinaa liikutella. Mutta joo, katsotaan mitä tuosta pohjasta nyt tuli ja tuolla kuulostas renkien montullakin hiljasta oleva, että pitää mennä tarkistaa, onko ne tehnyt siellä mitään. Tuossa nyt sitten ruoppaushommat, kun saatiin vähän niinku loppuun, niin ajateltiin, että me nyt otetaan sitten ne matot pois ja pestään se hökötys ja katsotaan, että mitä sitten nyt tähän asti on tullut, että minkälaista pottia siellä nyt on. Joko putki on täys? Pohja peittyy. Mitä 5? Ei, tuossa on tuo vähän selkeämpi tuossa noin. Että me vielä vähän siistin tätä, niin katsotaan onko sillä jotain hengettömiä enempi. Seuraavaksi tuo imuruoppauksen matot, että nähdään mitä siinä on. Ja sitten otetaan tuo jätkeen matto tuosta sen jälkeen ja jätetäänkin ne rihlahommat sitten, että saa sitä seulontaa juttua katsoa huomiselle, kun se alkaa olla sitten näitä viimeisiä hetkiä sitten Mikon osalta, että pääsis vielä siihen perehtymään. Niin. Siellähän sitä on. Tuo on aika karkea, kun tuo on niin paksu. No joo, tässä nyt loppuvaskuut on tehty tälle päivää ja saa direktööri vähän selitellä mitä näissä nyt sitten seuraavaksi on. Eli täällä oikeassa pannussa on tuon peltirännin tulos tuosta Kvartsimäestä. Siinä on tommonen aika sille paikalle näköjään tyypillinen. Ja yksi tommonen vähän paksumpi. Et se niinku tuntuu koko ajan menee vähän karkeammaksi, kun on tultu ojaa kohti. Ja tuossa on sitten tämä mustassa muovivaskoissa, niin on näitä tuon imuroppaimen juttuja. Et siinä on aika nihkeä kasa kyllä vieläkin, että työnnään, mutta silloin sitten heti taas tuommoista vähän isompaa. Se on miten ottaa. Aika harjoittelun alla tämä homma kaikilta osin. Tämä nyt alkaa olla selveytynyt, että tämä on aika stabiili tämä toinen monttu. Päivä alkaa olla aika lailla paketissa ja tuossa äsken varmasti olikin jo näkyisellä pientä sneak peekia, mitä se päivän saldo oli. Ja ehkä semmonen, no en tiedä onko se nyt pettymys vai ei sitten loppuviimein nyt tuo imuruoppausmontun osalta. Sitä on vielä vähän vaikea sanoa. Siinä nyt kuitenkin varmaan huomenna vielä jatketaan ja koetaan taiteella sen letkun kanssa jotenkin. Ja. Mitä tästä päivästä nyt voi vetää yhteenveto? No niin kuin sanoitkin, niin se imuhyöppaus kyllä on vähän semmonen harjoittelutyömaa. Mulla on semmonen muistikuva, että meillä vähän paremmin se käytti aiemmin. Ja minun mielestä meillä on video
todistusaineistoakin siitä, että se käytti paremmin. Katoko varma pihasi. Ja se Kvartsimäki nyt on osoittanut, että se on nyt aika stabiilia silleen, että tuottaa aika vakiona koko ajan. Täällä on äksäniä nyt. Et sitä nyt se on semmoinen hyvä varmanakkipaikka, mitä voi vähän aina kaivaa, mutta kyllä siinä saisi karkeampaa se kulta olla siinäkin. Et sinänsä vaikka miettii, että se imureppaat otti vähän, mutta sieltä se tuli kuitenkin päivän iso hippu taas, niin kuin eilenkin. Niin. Ei ole mikään helppoa, että kyllä se kulakaivu on tämmöistä joskus. Joo, siis varmaan se helppo on aina lähteä ilman mitään ennakkoasenteita tavallaan, että on kauheita odotuksia. Ja tämä nyt oli tämmönen päivä näin ja muistakeepa sitten tilailla kanavaa ja painella peukkuun ja vai joko se on tässä kohtaa kun me tätä sanotaan niin on hypetyksiä. Niin se voi olla, että en minä tiedä. Se riippuu jostain meidän mystisistä overlordeista YouTuben puolella. Niin. Hypettäkää. Vetää peukkua. No niin.